Toni Piispanen, mitä sä sun autolta vaadit? No oikeastaan ennen kaikkea tilaa. Että oikeastaan siihen, miksi päädyin joskus aikoinaan tähän sitikkaan, on se, että kun mulla näitä rekvisiittaa on kelaustuolia, on lasten turvaistuimia, vaunuja ja tämän tyyppistä, niin sinne mahtuu hyvin kamaa. Ja... Niin, sun takakonttiin pitää mahtua tällainen kelaustuoli. Mitä sä tällä teet? Se on täysin kilpailun väline, että toi on ainoa vaihtoehto, millä voi päästä kovaa. Ja se on oikeastaan tehty kaikkien kilpailijoiden ympärille tuoli. Munkin tuolia rakennettiin 3 päivää Britanniassa ja 1-2 milliä sinne tänne, niin saattaa ratkaista aika paljon viimeiset metrit, viimeiset sadasosat siinä. Esimerkiksi Paralympia-finaalissa, niin se on sen takia aika tärkeä vehe. Ja se painaa semmoisen 6,5 kiloa, että se on aika kevyt, tai niin kevyt kuin mahdollista, ja käytetään paljon hiilikuituosia ja tämmöisiä high-tech-juttuja, mutta lähtöviivalla niin kaikki ollaan kyllä samalla viivalla, että välineiden suhteen. Sitten ratkaistaan se moottori, mikä istuu siinä kelaustuolissa, niin se vie voita. Sulla on moottori nyt kunnossa? Moottori on kunnossa nyt, että toivottavasti on mahdollisimman pitkään vielä. Kerro, miten sä tätä sun kepakkoa käytät? No tää on mekaaninen kepakko, niin sitä kun vedetään taaksepäin, niin se kaasuttaa ja alkaa moottori surraamaan ja sitten työnnetään eteenpäin, niin se jarruttaa. Tätä voi ajaa sitten joko käsillä tai sitten jos haluaa, niin ajaa jalon. Helppoa kuin heinän teko. No helppoahan se on ja hyvä keksintö, että tämmöinen ei tarvitse harjan partta käyttää. Kuinka pitkään sä oot autoa ajanut? No mä oon ajanut autoa nyt sit 17-vuotiaana, kun vammaudun, niin siitä seuraava vuosi 18-vuotiaana niin menin kuntoutuskeskuksen viereen se autokouluun ja siellä sitten Helsingin pilinä ajamaan korttia ja samaten myös sitten niin kuin ensimmäisen insin mokaamaankin siinä. Sen puoleen ei se haitanut, mutta muuten paitsi, että uusi auto oli odottamassa jo kotipihalla ja harmi, että se oli sen puoleen kova, ettei päässyt heti ajelemaan. Että piti ottaa 2 viikkoa uudestaan. Eli kauhea kiire oli auton rattiin. No aivan älytön kiire. Se on ihan selvää. No minkälainen kuski sä olet? No nykyisin mä oon aika rauhallinen kuski. Mun kyydessä pääsee yleensä aika turvallisesti perille ja vaikka vähän hitaammin ehkä. Ei ole ainakaan raskaa kaasujalla ongelmaa. No ei, raskas käsi on välillä. Sä oot ihan itsenäinen tämän auton kanssa. Joo, mä nostan sitten, kun mä yksin olen liikkeellä, niin mä nostan pyörät, erotan renkaat ja laitan siihen, oikeastaan siihen, missä sä istut nytten, niin siihen paikalle ja nostan rungon perässä. Ja sitten kun hyppään pois autosta, niin sitten sama, mutta toistepäin. Ja sitten kun sulla on joku tällainen helposti höynäytettävä mukana, niin sä laitat sen tekee kaikki likaset työt. Nimenomaan. Sitten mä en kerro sille, että mä päden itse.